Köyliön hautausmaan esittelyn ensimmäisessä osassa aiheina olivat muun muassa sotiin liittyvät muistomerkit, Cederkreutzsuvun sukuhauta ja vankilanpalossa kuolleiden hautamuistomerkki. Tässä toisessa osassa esittelyssä on kartanoihin ja seurakuntaan liittyviä hautoja. Kepolan kartanon alueet kuuluivat Köyliön kartanoon vuoteen 1812 asti, jolloin professori Gabriel Bunsdorf osti Kepolan ja puolimatkan alueet Cederkreutzsuvulta. Kepola siirtyi kapteeni August Lundströmin omistukseen 1847. Vuonna 1873 omistajaksi tuli tuomari August Fredrik Järnefeld. 1917 tila jaettiin veljesten kesken 3 osaan: Kepola, Hällä ja Räpi. Kepolan kartano oli Järnefeld-suvun hallussa vuoteen 1985 asti. Suomalaisuusaatteen innoittamina veljekset vaihtoivat nimensä Järnefeltistä Rauanheimoksi 1920-luvulla. Hällän omistaneiden Erik ja Iida Rauanheimon perheen haudalla on kuvanveistäjä Väinö Aaltosen suunnittelema muistomerkki, jossa on signeeraus VA 1935. Puolimatkan kartanon Lundström-suvun haudat. Vuonna 1847 kapteeni August Lundström osti Puolimatkan ja Kepolan Bunsdorfin perikunnalta. Lundströmit myivät Kepolan 1872 ja jättivät itselleen Puolimatkan. Kartano on edelleen Lundström-suvun omistuksessa. Lundström-suvun haudoista vanhin on Carl August Lundströmin hauta vuodelta 1859. Amanda Lovisa Grönlund, vanha Manta, tuli kartanon lastenhoitajaksi aivan sattumalta. Kartanon herrasväki oli Karunan pappilassa vierailulla ja sieltäpä heille sitten syntyi pieni poika. Tämän onnellisen perhetapahtuman avustajana oli vanha Manta ja niinpä hän sitten lähti perheen mukana kotimatkalle, että perhe pääsi onnellisesti Köyliöön. Ja muistelmiensa aivan ensimmäisessä kappaleessa Emil Cederkreutz kirjoittaa, miten vanha Manta oli hänen koko lapsuutensa ilo ja aurinko, aivan sen suojelusenkeli. Emil oli sitä mieltä, että juuri nämä lapsuuden kokemukset ovat luoneet sen kansanomaisuuden, joka oli tunnusomaista hänen olemukselleen ja taiteelleen. Muistelmissaan Emil Cederkreutz kertoo isänsä palvelijoista, joista hänen mielestään hauskin oli Juho Kuski. Hänen kertomanaan saivat pitkienkin matkojen pienimmätkin tapaukset ja vähäisimmät kommellukset kuin kolmannen ulottuvuuden ja asioihin merkityksellisyyden. Emilillä oli tapana itse pestä käyttämänsä rattaat saadakseen samalla kuulla Juholta ihmeellisiä kertomuksia matkoilta, joita tehtiin Köyliön kartanosta Helsinkiin ja Pietariin saakka. Kartanon vouti sattui pellonraivaus työmaalle, kun pellosta nousi erikoinen kivi. Kivi on niin sanottua madekiveä ja muistuttaa muodoltaan pitkälti Suomen karttaa. Eliasson ihastui kiveen ja tokaisi, tuo olkoon hautakiveni. Helenius toimi Säkylän ja Köyliön yhteisenä kappalaisena vuodesta 1866 kuolemaansa asti. Tarinan mukaan pastori Helenius oli jostain syystä velkaa Emil Cederkreutzin isälle, paroni Axel Cederkreutzille.
Helenius kuittasi Aksel-isälle jäämänsä velan pojalle Emilille lahjoittamalla hänelle merkittävän kirjastonsa, joka sisältää muun muassa uskonnollista kirjallisuutta 1750-luvun puolivälistä alkaen. Kirkkoherra Uuno Sainion, vaimonsa Elman ja poikansa Veikon hauta. Pojista Aimo on haudattu sankarihautaan, mutta nimi liitetty myös tähän hautakiveen. Kirkkoherrana Sainio toimi vuodesta 1921 kuolemaansa asti. Sota-aika oli raskasta Sainiolle, sillä suruviestien toimittaminen kaatuneiden koteihin oli papin tehtävä. Marraskuussa 1944 hän hukkui soutumatkallaan Köyliönjärvellä. Rovasti Nyyrikki Nurmen ja vaimonsa Saidan hauta. Nyyrikki Nurmi toimi Köyliön kirkkoherrana vuosina 1961–1976. Nyyrikki Nurmi oli seurakuntalaisten hyvin arvostama kansanmies. Matias Mannelin toimi klukkarina Köyliössä 27 vuotta aina kuolemaansa 1896 asti. Hänen haudallaan on Luonnonkiven päällä viisikielinen lyyrä eli Daavidin kannel. Siinä nimilaatta tuulen voimasta lyöt lyyrään ja syntyy kirkas ääni. Niinpä sitten syysöinä täällä saattaa kuulla kanttorimusisointia. Kirkkoherra Klaas Sumeliuksen ja vaimonsa Aurora Karoliina Gyllenhögelin hauta. Sumelius oli viimeinen Köyliön vanhakartanon paronin valitsema kirkkoherra. Patronaattioikeus loppui vuonna 1868. Sumelius oli myös viimeinen kirkkoherra, jonka virkatehtäviin kuului myös maallisen hallinnon tehtäviin osallistuminen. Sahan perhehauta. Sisarukset Veijo ja Laila olivat testamentissaan määränneet huomattavan omaisuutensa kotiseurakunnalleen toiveenaan 50 vuoden haudanhoito. Näiden varojen turvin Köyliön kirkko saatiin peruskorjattua 2015. Järvisalin seinällä olevassa valokuvassa on Sahan perheen kotitalo ja lahjoittajat Veijo ja Laila. Köyliön hautausmaan esittelyn 3. osassa esitellään muun muassa merkittävien kulttuurihenkilöiden hautoja sekä erityisiä puita ja papin portaat.